Helikopteri mennä. Niin aina. Olisiko ne vielä pitänyt tiipata kattoon numero? Ei kerkeä ennen. Siitä vaan ja siitä oikeat. Ja tuolta vasenta vähän. Ja lisää vasen. Siitä oikeata. Ja oikeata lähtöä nykyllä. Ja oikeata päästä. Ja vasenta perdä. Ja vasenta. Oliko vähän tiukempaa tässä? Ja lisää vasenta. Ja vasenta vaan. Ja sitten tiukempi oikea. Siinä on kolmi. Ota pois, ota pois, ota. Nykyltä oikeata. Missä voi oikeata? Ja sitten tuo vasenta. Ja heti oikeata. Ja vasenta. Ja vasenta lisää. Kylläpä on hämärä tuo ura. Helposti nousee vissiin pois. Joo. Oikeeta siis. Vähän oikeeta. Ja vasenta lähtee nykyllä. Lisää vasenta. Tuolta nykyyn takkaa oikeata. Vasenta lähtee nykyyn takkaa. Sitten on oikeata ja vasenta taittaa olla jäljellä. Siinä on vähän tiukempi vasen. Siitä oikeata. Ja vasenta lähtö. Sitä vähän oikeata. Ja vasenta lähtö tuolta. Ja siitä oikeata. Ja vasenta alta. Oikeata ylös mennä. Satu loisii kymppiä. Ja siitä vasenta. Ja nykyltä oikeata. Joo, ja 90 vasen tullut tuon. Asettuu se. Ja oikeeta lähtö. Ja vasenta nykyltä. Ja vasenta on tuolta taas. Vasenta lähtöön nykyyn. Tullako heti oikein? Ja
vaihtava asento heti siitä. Ja oikeata. Kolmio on nyt mahtuu ohi. Ja vasenta lähtö. Ja vasenta lisää. Ja nykyltä oikeata. Ja vasenta lähtö täältä. Ja oikeata. Ja päästä vasenta. Ai se on tälleenkin. Ja siitä heti oikeata. Ja sieltä vasenta. Täältä oikeata. Ja päästä vasen. Ja oikeata lähtö. Ja lisää oikeata. Ja sitten vasenta. Ja sieltä vähän oikeata. Oikeata lisää. Ja tuolta vasenta. Ja siitä oikeata. Tuolta vähän vasenta, saattaa vähän ryhmän näissä. Ja sitten oikeata lähtöä. Ja vasento siitä. Vasento sieltä. Rrkeile kun. Vasento mennään vähän. Saatana, kun löi perään yli mun. No asenta vain, kohta tullut 90. Oikeata lähtöä. 90 oikea tullut kohta. Siinä. Oikeata lähtöä ja vasenta perään. Siitä heti. Ja tuolta vasenta. Vähän isompaa tietä. Ja siitä oikeata. Siitä on kolmio. Vasenta lähtö. Ja tuolta lähtö oikeata. Puolivälissä alla. Puolivälissä? Niin. Joo, pitää pohjista päästä kyllä, jos kerta puolivälissä. Jos ne näkisin, jos... Joo, ketä lähtee jo vasenta perään. Joo, ketä vähän lähtee, ja sitten menee liian lähelle, että jos ne... Lähtö. Ja vasenta lähtö. Nyt päästetään mahuttaa. Joo, mahuttaa. Ja vasenta lähtö. Hyvin päästi pojat on. Ja oikeata siinä. Oikeata lähtö. Tuolta vasenta. Ja vasenta. Ja vasenta oikeeta lähtee.
vasenta lähtöä. Ja oikeata. Takapikki vasen tullu vähän oikealle lähtöön ensin. Siitä kääntyy. Vasenta päältä. Ja lähtekö heti oikeeta? Mikähän meillä rupesi jäkäättämään? Entti. Tuolta vasenta. Eikä meillä rengas on rikki. En usko. Ja vasenta. Vai jääkö meillä lunta vanteeseen? Voi joo. Ja oikeeta. Oikeeta lisää. Piru, et on pitkä pätkä. Mm. 7 kilsaa vielä. Vasenta lähtö. Lunta kyllä meni vanteeseen aika paljon. Tuolta lähtöä vasenta. Ja oikeata. Ja oikeata lisää. On kyllä pitävä ura. No. Siltä kun vaan pysyisi. Täällä on seuraava jo edellä. No ei mä ehkä hitaampia ole, jos malli ajat. No en minä tiedä, miten täällä porukka tulee perään elävasta. Oikeeta lähtöä vähän tuolta nykyllä. Ja täällä on 90 vasen. Nyt on kyllä niin petetien, että tätä ei ihan muuttu ohi. Oikeeta lähtöä. Oikeeta vain. Ja tuolta vasenta. Ja lisää vasenta. Ja vasenta vaan. Oikeeta lähtö. Älä hajaa. Ai vittu, kun tulee kiviä. No älä mene liian lähe. Oikeeta lähtö. Ja vasenta lähtö. Onko vähän tiukempaa? Nyt meni siirtymäksi. Ei voi mitään. Miten me muka tälleen ajettiin, että 2 saatiin kiinni? No on niin pitkä pätkä ja ei ole pojat paljon ajaa. No ei se mit. Sinä oli Hassinen oli pengas. Nuotti oli mennyt pituksi. Pari kilsaa on vielä maali. Joo. Pitää vissi ottaa kunnolla pois, ota pois alo. Perkele. Tässä on maltti mennyt vielä tämän touhun. Ei se kohta ollut lomaalis. No. No, ajettiin kilippaa tuohon asti. Nee. Tää yritin ainakin. No ei me älyttömiä hävitä varmaan. Niin, en tiedä. On niin hyvin tullut muuten, että mukava on sit tullu kun ollut tulla täysillä. Mm. Eipähän oo tämmöstäkään sattunut, että 2 otetaan kiinni. Mm. Ei vielä meitä oo kuitenkaan kukka ottanut. No ei, ei oo Marko vielä ottanut kiinni. Oi vittu, sehän hyppäsi. Tuohon kun olisin vauhdilla tullut. Se olisi kimmonut mehtään tämä ala.
ja puoli kilsaa malli. Siinä on maali ennakko ja vasemmalle mättö maali.